Tervetuloa kesäkuun bujon pariin ja kannattaa katsoa tämä video loppuun asti, sillä lopussa on jollain teistä mahdollisuus voittaa Polaroid-kamera. Ryhdytään heti hommiin. Eka sivu on jo hahmoteltu valmiiksi ja kuitukärkikynällä mä kirjoitin kaunolla kesäkuu. En ole oikein tyytyväinen tuohon, mun mielestä toi olisi voinut olla vähän näyttävämpi. Sitten siihen alle mä numeroin kuukauden. Ja päivämäärät on siis kirjoitettu sillä yhdellä kirjaimella, esimerkiksi maanantai on M ja tiistai on T. Ja sitten noin numerot, jonka jälkeen mä teen tollaset ääriviivat, käytin apuna geokolmiaa. Ja sitten seuraavaksi on koristelu, eli mä koristelin ton sivun noilla tollasilla sitruunoilla kautta appelsiinillä. Ja idea mä sain teiltä, joten kiitos paljon. Mä kysyin siis Instasta, että mitä mun kannattaisi tehdä tässä kuussa. Ja joku teistä oli sillä Bebulemon, koska mä hankin sellaisen kasvin, jonka nimi on Bebulemon, niin teemaksi tuli Bebulemon. Ja ekaksi mä siis hahmottelin lyykynällä ja sitten aloin vasta kuulokärkikynillä piirtää noin ääriviivat. Mä laitan tonne infoboksiin linkin, mistä mä sain tän kyseisen idean, niin tota, voitte katsoa siitä tarkemmin, miten noi tehdään. Ja tää on aika simppeli mun mielestä. Toi on vähän samanlainen kuin mun viime kuun teema, koska siinäkin oli sellainen kirsikkapuun oksa, niin tässäkin on niinku sitruunapuun oksa. Ja ai niin, nyt tässä kohtaa tulee tuolla, että tehdään tuollaisia pikkupisteitä, koska sitruunassahan on sellaisia tavallaan niin kuin kuoppia. Niin sen takia. Seuraavaksi kumitetaan noin jäljet, lyykynän jäljet, ja se on tärkeää, koska seuraavaksi sitten, tiedättekö, väritetään, niin ei haluta ollenkaan niitä lyykynän jälkiä näkyville. Mutta sitä ennen tehdään myös toi yläosa, koska mä en halunnut jättää sitä tyhjäksi, eli siihenkin tuli noita sitruunoita ja sen lehtiä. Ja samat vaiheet tehdään, eli tehdään lehdelle tuollaisia viivoja ja sitten tehdään noita kuoppia ja kumitetaan. Seuraavaksi alkaa mun lempiosa, eli värittäminen. Ja taas käytetään jälleen kerran vesiliukosia puuvärikyniä ja tuollaista vesisivellintä. Eli ihan ekaksi mä lähdin värittää noita oksia. Ja nehän on ruskean värisiä. Ja tällainen vinkki, jos käytätte tuollaisia vesiliukasia puuvärikyniä, niin mä tykkään siis tehdä sillä että mä piirrän erillisille paperille sellaisia niin kuin värimönttejä, ja sitten siitä annas otan sen värin tuohon siveltimeen ja sitten levitän. Tällä tavalla tulee siis sillä tosi smoothi jälki mun mielestä, ei tule sellaisia ääriviivoja. Ja tosiaan lehdet on sitten vihreän ja noin sitruunat mä tein eka sillä että väritin ne keltaisella, niin kuin tässä näette jonka jälkeen, kun se oli kuivunut, niin mä laitoin pikkasen niin oranssihtavaa sävyä niihin kohtiin, missä oli niitä pisteitä. Sitten tulee tavallaan niin kuin sellainen varjostus. Ja on muuten tosi tärkeää, että annatte sitten työn kuivua, ettei sitten seuraava sivu kostu. eikä muutenkaan kannata käyttää paljon vettä, muutenhan se menee läpi. No niin, vihdoinkin ensimmäinen sivu on valmis. Ja seuraavalla sivulla on nukkumistaulukko ihan samanlainen, mitä mulla on ollut aikaisemminkin. Eli vasemmalla puolella pystysuunnassa lukee se päivä, milloin mä menen nukkuu. Ja oikealla puolella pystysuunnassa on sitten se päivä, jolloin mä herään. Ja yläpuolella vaakatasossa on nukkumistunnit, eli mä laitoin 21-15. Jälleen kerran otsikko on sitten kaunolla ja sitten puuvärikynällä ja tuollaisella vesisiveltimellä mä kirjoitin sitten keltaisella on saman otsikon taas, niin siihen tulee tällainen kiva keltainen tausta, joka sopii tuohon etusivuun. Seuraava aukeamaan trackeria varten, ja mä oon tehnyt joka kuussa aika samanlaisen, ja tällä kertaa mä teen tismalleen samanlaisen, mitä mä tein viime kuussa, eli tässä näin. Ja tota, eli ylhäällä lukee päivämäärät ensimmäisestä kolmanteen kolmanteen, kolmante hitsi en osaa sanoa, kolmanteen Ja sitten on noita ruudukkoja, ja sitten oikealla puolella lukee sitten, mitä kaikkea siinä sitten on. No ja taas sillä niin päivittäisuttuihin YouTubeen ja rahan käyttöön ja sitten tuollainen mieliala Mä oon itse asiassa tosi tyytyväinen tuohon trackeriin, koska se on tosi yksinkertainen ja helppo. Jälleen kerran otsikko on sitten kirjoitettu kaunolla eli tracker. Ja sitten alkaakin sivun koristelu ja mä koristelen jälleen kerran sitruunoilla tai oikeastaan tällä kertaa noin niinku appelsiinejä. Ihan ne kaksi mä teen harpilla kaksi ympyrää toinen sisälle ja siinä noin niinku about puoli senttiä välissä. Ja sitten ihan keskelle pienempi ympyrä ihan vapaan käsin. Ja sitten tehdään tavallaan tuollaisia niinku kolmioita, tiedättekö, kun appelsiinissä on niitä siivuja niin tehdään sellaisia. Tämä kuva on siis tavallaan niin kuin halkaistu appelsiini, niin siltä sen pitäisi siis näyttää. Seuraavaksi sitten piirretään kuitukärkikynällä noin ääriviivat. Ja tota, sitten alkaakin värittäminen, mun osa jälleen kerran. Ja väritetään siis keskiosasella tosi haaleasti keltaisella. Ja sitten reunat taas vähän tummemmalla sävylle, sellainen oranssi sävy. Ja sitten uudestaan tehdään sillä että laitetaan noihin kolmioiden päällä sit vähän tummempaa keltasta. Ja se voi siis olla sillä että sä vaan laitat sitä samaa keltaista, mitä sä laitoit aikaisemmin, niin sitä vaan niinku vahvemmin. Niin sit siitä tulee tavallaan tummempi sävy. Eli tuolla tavalla mä sitten tein ton sitruunan kautta appelsiin, niin toi kyllä näyttää enemmänkin sitruunalta, tiettekö, väriltään. Ja sitten tehdään loput noista, eli samalla tavalla eka hahmotellaan lyykynällä, sitten kuitukärkikynällä piirretään ja kummitetaan sitten lyykynäjäljet ja sen jälkeen väritetään. Tästä kyllä tuli tosi söpö mun mielestä. Ja mun lempisivut bujossa on nämä tracker-sivut. Mun mielestä niistä tulee aina niin hienot. Sitten enää on jäljellä viimeiset vaiheet, eli viikkonäkymä. Ja koska kesäkuu alkaa keskellä viikkoa, niin aloitetaan tämä viikkonäkymä oikealta puolelta ja jätetään tuo vasen puoli tyhjäksi. Ja noin rivit tulee siten, että tuohon jää molemmista suunnista kaksi pistettä ja sitten vasta kolmannesta pisteestä aletaan tekemään noin viivat. Ja noiden laatikoiden välissä on yhdet pisteet, ja sitten alkaa niinku seuraava laatikko. Ja sitten viikonpäivät on kirjoitettu kaunalla, laatikon sisälle sillä yläkulmaan, ja niiden alle päivämäärät tolle ihan simppelisti. Ja sitten tonne ylänurkkaan on kirjoitettu viikkonumero. Ja joo, siinä oli sitten aini, niin, ja sittenhän mä liimasin tollasen sitruunan tohon, eli mä tein toiselle paperille piirsin sitruunan, ja leikkasin sen. Ja sitten nyt mä sitten liimasin sen tohon ja väritin taas samalla tavalla, miten mä oon noin aikaisemmat sitruunat välittänyt. Ja siinä sitten oli tuollainen puolikas viikkonäkymä, ja oikealla, ei kun vasemmalla puolella, on muistoja kesäkuusta sivu, eli tuohon tulee sitten kaiken näköisiä kuvia ja lippuja kesäkuusta. Ja musta tuntuu, että mä teen ton uudestaan ton otsikon, koska mun mielestä siitä tuli vähän ruma, eli mä kirjoitin taas jälleen kerran kaunolla. Sitten loput sivut onkin viikkonäkymää, tietenkin kaikki nämä tulee olemaan kokonaisia Viikkoja. Tuossa on pari tyhjää tilaa, niin mä kelasin sitten laittaa jotain tekstejä tai Myöhemmin. Ja koska noi laatikot meni vähän niinku läpi pikkasen seuraavalle sivulle, niin mä aina tein samalla tavalla seuraavalle sivulle, sillä on niinku ihan tismalle ja samalla tavalla. Eli tuossa on niinku kolme päivää, niin sitten seuraavalle sivulle mä tein kanssa kolme päivää. Sen takia osassa näissä on just tolleen niinku kolme päivää ja sitten viereisellä sivulla on neljä päivää. Tässä on vielä nämä mittasuhteet, eli jos te haluatte tehdä kolme laatikkoa, niin tässä on tämä koko. Ja sitten jos te haluatte tehdä neljä laatikkoa, niin tässä on koko. Mutta tota, mun mielestä nämä sivut ehkä vähän näytti tyylisiltä, Joten mä lisäsin sitten lisää väriä. Eli mä väritin noin reunat keltaisella puuvärikynällä. Siten, että niin kuin toi musta viiva on sisäpuolella ja keltainen viiva on ulkopuolella. Niin sitten lopputulossa on ehkä pikkasen enemmän värikkäämpi kuin alkuperäinen. Nyt mä sitten näytän teille lopputuloksen. Eli täältä sitten näyttää kesäkuun bullet journal. Uh, mun mielestä tämä teema on ihan kiva. Mä kyllä tykkäsin ehkä enemmän viime kuusta, koska se oli niinku vaalea, kirsikkapuu. Mutta onhan tääkin söpö, ja mä aion kyllä lisää tähän vielä asioita, tekstejä, kuvia ynnä muuta. Sitten te olette toivonut, että mä aina näytän edellisen kuun, niin tässä on sitten tää toukokuun puja. Eli tämä tosiaan on mun lempari teema tähän mennessä. Tämä ensimmäinen viikkonakyvä oli niin epäkäytännöllinen. Nämä loput oli tosi kivoi, koska ne on tolleen leveämmin, niin sitten sinne mahtu kirjoittaa, mutta tuohon ekaa ei mahtunut ollenkaan kirjoittaa. Ja mä en ole vielä laittanut muuten noita muistoja, pitää sitten lisää nyt toukokuun jälkeen kuvia ja lippuja. No niin, nyt vihdoinkin olisi arvonnan aika, eli yhdellä teistä on mahdollisuus voittaa Polaroid-kamera ja siihen filmejä. Ja tässä on seuraavaksi säännöt, eli tilaa tämä kanava ja tilaa myös mun vlogikanava ja laita molemmissa ilmoitukset päälle. Tykkää tästä videosta ja kommentoi tonne alas, mitä aiot tehdä kesällä ja mitä ootat eniten. Ja kirjoita myös kommentin perään joko sun IG-nimi tai sitten sähköpostiosoite. Ja aikaa on tämän verran, jonka jälkeen matan yhteyttä voittajaa henkilökohtaisesti. Ja Onnea kaikille osallistujille ja kiitos kun katsoit videon ja nähdään viimeistään heinäkuun pujossa. Bye bye!